Jees, sitä ollaan taas Euroflyn parissa ja nyt ollaan siirretty jo toiseen koneeseen, joka vaatii sitten ihan kiitoratoja liikkuakseen tai noustakseen ja laskeutuakseen. Tosin vaan tämmöisiä yhden kiitoradan kenttiä, mikä tääkin on, missä mä tällä hetkellä on Hollannissa itse asiassa. Tämmönen kenttä. Ja tässä on tosiaan vaan 2 kiitorataa. Eikö siis 1 kiitorata, sori. 1 kiitorata. Ja aluksi ensimmäisenä ihan toi normijutut. Tuolla lentää jotain koneita taustalla, mutta ei ole häiritä. Laitetaan Ctrl-Shift-B:llä akku päälle ja Ctrl-Shift-K:lla tietokone. Mä oon aikaisemmin jo tänään pelannut, joten ollaan 39 parking in front of the hangar. Toi hangarin edessä parking-alueella. Ja toi suuntakin on vähän tämmönen hämärä, että ollaan vähän, ei ihan olla suoraan länteen, mutta suurin piirtein, koska sinne pitää lähteä. Ja mikä tässä on tärkeintä on se, että Shift-Enterillä me nähdään tämän lentokentän tiedot. Yhdistelmä ruutupilot 1 SKMTF 048 Driving Flight. Piper 1. Ja tossa näkyy myös koneen tieto. Ja sit tossa on toi, missä me ollaan. 4 metrin korkeudessa merenpinnasta. Approach control 123,4. Ja Airport description. Täältä löytyy sitten lentokentän kuvauksesta, että täällä on 1 kiitotie. 0624 Ja sitten, että mikä kiitotie täällä on, eli 0624. Se tarkoittaa siis sitä, että kiitotie on joko suunnassa tai asteluvussa 60 tai 240. Tää on hyvä muistaa, koska radio antaa ohjeistuksen vaan niin kuin noilla. Eli esimerkiksi kun se antaa meille kiitoradan numeron, niin se voi sanoa, että käytetään kiitorataa 06, jolloin meidän pitää niin kuin mennä oikealle kiitoradalle. Ja Entranke 06 Jalkauska viima 200 100. Ja toi 06 kiitoradalle tai kiitotielle päästään menemällä alfaa pitkin eka länteen, ja sitten jossain vaiheessa tulee Oscar oikealle, niin kääntämällä siihen, ja sitten siinä toi K:lla ja L:llä pystytään katsoa, niin suurin piirtein 200, 100 on ne ikään kuin koordinaatit, missä niin kuin se sitten on, mutta sekin, siitä tulee äänimerkki ja se kertoo sen, että missä se on. Entranke 24 Alfa Romeo 448 530. Ja Alfa Romeolta sitten taas päästään 204 kiitotielle. Tossa oli sillekin ohjeet sitten. Että se on Entranke 24 Alfa Romeo 448 530. 448 500, mikä nyt onkaan, se kuuluu tossa. Mä katsoin sen sitten tarkemmin vielä. Ja tää on sitten, että pitää lentää tai lähteä nouseen asteluvuissa 240. Eli noin siis kompassin astelukuja, mitä nuo numerot tarkoittaa. Ja yhtä lailla kun ollaan ilmassa, niin pitää pyytää kiitotie numero ja laskeutuessa menee samalla lailla. Eli jos mulle annetaan kiitotie 06, se tarkoittaa sitä, että mun pitää laskeutua sillai, että mä tuun mun nokka on 60 astetta on niinku se, mihin suuntaan mä meen. Ja vuorostaan sitten 24, niin että nokka on 240. Näissä ei oo mitään numeroita ainakaan vielä ollut. Ja jos on vaikka 225, niin silloin siitä sanotaan ihan 225. Eli ei tarvitse miettiä sitä, että voiko toi 24 tarkoittaa 24, vaan jos siinä on joku muu kuin 0 viimeisenä numerona, niin silloin sanotaan kaikki 3 numeroa. Ja niin. Tässä tullaan myös rullailemaan vähän täällä lentokentällä, koska sitten, että saa virallisesti tämän tehtyä tämän lennon, niin pitää palata tähän parkingiin tai mennä sen lentokentän parkingiin, mihin sitten ikinä meneekin.
Ja täältä näkeekin täältä kentän tiedoista, että hangar on Southeastissa. Eli periaatteessa pitää löytää vaan Alfalle ja tulla sitä itään. Niin päädytään sitten hangarin eteen. Ja halutessaan, jos niikseen on, niin parking-alueella pystyy myös avaamaan hangarin ovet. Ja voi vaikka ajella suoraan hangariin. Mä en tosin tiedä, tuleeko silloin lento suoritetuksi, että pitääkö nimenomaan pysähtyä taas parkingilla. Mutta se on siis mahdollista. Niin. Varmaan voidaan pikkuhiljaa lähteä valmistautua lentävän. Kanal. Suljetaan toi. 776 L. Tankki on vielä vanhoista lennoista hyvin jäljellä. Yhdistelmä ruutuneet Advanced Kanal 0. Otetaan Destination Z. Jasvarviku. tämä sama kenttä kohteeksi. Ja Cabin pistetään lights on. Strobe lights on. Taxi valot päälle. lighting lights on. Atlas on. turvapojat kiinni. Seatbelt fastened. Z-Club Position. Siivikkeet voidaan Jasvarvikuna. avata ykköseen. Flaps set. Noin. Ja Yhdistelmä katsotaan ruutas Copy täältä. Transcript Config Last System. Number of Seats 4. Number of Passengers 0. Wingspan 9M. Length 7M. Base weight 1T. Current Koneen weight. tiedoista. Cruising speed 2 maximum cruising range. Maximum cruising altitude. Net flap positions 1 base takeoff speed 120 km. 120 kilometriä tunnissa on Base landing speed nousnopeus 119 km. ja 119 laskeutuessa. Ja sen verran voi vielä sanoa siitä, niistä kiitoteista, että jos sulle annetaan laskeutuessa vaikka 60, niin sen pitää olla 4 numeron säteellä, eli 56 64 on se alue, millä sen kiitoradan pitää olla. Tai kiitotien. Älkää välittäkää, mä käytän jompaa kumpaa. Kiitotie on virallinen ja se on tulossa suomenkieliseen käännökseenkin, mutta kiitorata on tämä kansanomaisempi nimitys tuolle lentokoneiden nousemiseen ja laskeutumiseen käytettävästä päällystetystä tai päällystämättömästä pinnasta, jota pitkin lentokoneet kiihdyttävät. No ei, nyt on mitään järkeä. 119 km. Jasvarvikuna. Mutta sitten laitetaan moottorin päälle. Tässä lentokoneessa ei jostain syystä ole toi myrskytutkaa, en tiedä miksi. Sensor on. Laitettiin sensorikin päälle varmuuden vuoksi, sen saa siis Control Backspaceista, eli Enterin yläpuoleisesta. Z-Wella on tuokkaa tyhjä. Ei mä tankkaan nyt. Stall indication on. Temperature control on. TCAS on. Laitettiin myös toi, onks tässä? Joo, eli laitettiin myös Control Shift Guulla toi lämpötila säädin. Se on jotenkin outo, mä en ihan ymmärrä sitä. Ja sen lisäksi tässä on myös toi automaattinen niin kuin korkeuden säätö, eli voi painaa tästä, no mulla se on jostain sitä muuttunut, että Alt-Z, niin siihen voi syöttää korkeuden, mihin haluaa koneen menevän. Ja tuosta automaattisesta korkeuden niin kuin säädöstä tai siitä täytyy muistaa se, että silloin on hyvin niin kuin tarkkaan katsottava tällä Tremalla, mikä on ruotsalaisen On ja Enterin välissä, mikä sanoo nyt 4, eli maanpinta on 4 metrin korkeudessa merenpinnasta, niin sitä pitää katsoa hyvin tarkkaan, koska automaattinen korkeuden säätö, jos sä syötät sen, ja sä syötät vaikka 30, niin se menee 30 metrin korkeuteen merenpinnasta, joka käytännössä katsoen tarkoittaa sitä, että jos maa on korkeammalla kuin 30 metriä merenpinnasta, niin kone ihan vaan rysähtää maahan. Nimimerkillä kokemusta on. Mutta laitetaanpa tästä vielä Transponder on. transponderi päälle ja radio päälle. Ja sitten laitetaan taajuudeksi 123,4, koska se on tämän lentokentän. Noin. Nyt on se saatu. Kohde on määritetty, joten voidaan ottaa täältä lentosuunnitelma ja sitten vaan suoraan pyytää direct flightia, eli tämmöistä suoraa lentoa ja SK048. Flight plan accepted. Set transponder to 7558. ja sitten 7558 laitetaan transponderi 7558. 7500. Nyt
koska on useampi kiitotie, niin täällä F1:llä Yhdistelmä ruutu enter askin näkyy operaation to enter on suljettu. Enter, jolla pyydetään lupaa mennä kiitotielle. Planivan tohannet helikit plan. Sitten täällä on toi lentosuunnitelman muuttaminen. Repair, mikä oli aikaisemmassakin. Rummaja segment. Ja sitten täällä on toi kiitotie, millä me voidaan pyytää, että meille osoitetaan se kiitotie. Eli sitä pitää ottaa eka. Eli pyydetään kiitotieltä. Jasvarikuna. SK048. You've been assigned runway 06. You can Eli taxi. me saatiin nytten kiitotie 06. Eli sen voi vielä tarkistaa täältä. Eli Alfa Oscarille mennään mennään eka Alfaa pitkin länteen ja sitten Oscarille käännytään ja siitä sitten varsinaiselle kiitotielle. Ennen kiitotielle menoa pitää pyytää lupaa päästä sinne sillä enterillä. Siitä ei näissä harjoituslennoissa seuraa mitään, jos ei sitä tee, mutta niin sanotuissa oikeissa lennoissa siitä sitten tulee penaltia ja oikeissa lennoissa myös on olemassa riski, että siellä on toinen kone, johon sä voit törmätä. Eli, mutta näissä harjoitteluissa sitä ei tarvitse vielä pelätä. Me voidaan ottaa jarrut pois. Parking brakes off. Noin. 272. Sitten laittaa moottorit kiihtyyn. Seurataan Noin, nyt ollaan jo heti alfalla. 207. Käännettiin nokka suoraan tonne länteen, koska se oli... Tossa on. Romeo. Siinä on Romeo. Romeo. 20 lapsat Romeo. 20 lapsat Romeo meni siinä. Ja L:llä voidaan seurata, Romeo. missä mennään. Koska K ei tällä hetkellä muutu, koska se on pohjois-eteläsuunta. Ja L on itä-länsisuunta. Noissa koordinaateissa. Tai miksikä niitä nyt haluakaan sanoa. Koordinaatti on mun mielestä selkeä. 39 alfa. Eli se on 39 ja alfalla mennään. 438 alfa. Mä todennäköisesti tuun pyytään myös sitä lupaa mennä sinne kiitotielle, koska tehdään tästä nyt autenttista. 20 lapsat Ja ihan vain koska se on sitten tulevaisuudessakin hyvä muistaa. 330 alfa. 330 ollaan. Kohta mä hidastan tän nopeuden siis 10, koska silloin se on helpompi. 266. Näissä ensimmäisen kategorian koneissaan siis tarvitaan 1000 kilometriä lentoa ja 10 onnistunutta laskeutumista, 220. että saa unlockattua seuraavan lentokoneen. Ja myöhemmissä se on sitten toi X määrä kilometrejä, en nyt muista paljonko, ja 10 peräkkäin onnistunutta laskeutumista. 19 lapsat 18, 17, 16, 15, 14, 14, 13 lapsat 13 kilometrin tunnissa. 120 alfa. Kohta alkaa kuulua äänimerkki. Noin, siinä on Oscar. Mä annan sen mennä vähän eteenpäin vielä, koska mä käännyn aika jyrkästi. Mä painan 2 kertaa shift-nuoli oikealle. 280. Niin käännetään 200 asteen kulmassa. 320, 330, 340, 351, 205. Käännetään takaisinpäin vähän. Oscar. 2, 1, 1, Oscar. 1, Nord, niin olla Nord, Oscar. Noin nyt. Ja nyt mennään 113 Oscar. tätä 51 pohjoiseen. Oscar. Ja sitten aletaan pikkuhiljaa kääntyä ja pyydetään jo 10. nyt. 06. Planivan enter askin 30. SK048. You're permitted to enter the runway. 50. 06. 60, 0, 62. 06. Nyt voidaan mennä kiitotielle. 06. Se on nyt vähän tossa. Rummai 06. Noin, ja sit mä pyydän heti takaisin. SK048. Cleared for takeoff. Noin, nyt voidaan 17 kiihdyttää lapsat tästä 21 lapsat
31 lapsat 39 lapsat 48 lapsat 57 lapsat 68 lapsat 75 81 lapsat 88 lapsat 96 lapsat 3 lapsat 109 lapsat 114 lapsat 119 lapsat 1 119 lapsat 1 Takeoff successful. Noin. 64 Aulenruun. Mä en nyt mene hirveän korkealle, koska mä aion heti kohta laskeutua tonne takaisin. Ja miksi mä oon niin täällä Hollannissa tällä hetkellä on se, että mä lensin tänne Tsekeistä Out of semmosen airport. tosi pitkän lennon, ihan vaan, että mä sain ne kilometrit koska tää on siitä hyvä, että tän Hollannin kentän ympärillä ei ole mitään kovin korkeita juttuja, mitään vuoria tai kukkuloita muutenkaan, niin täällä on tosi sillain niinku helppo harjoitella tätä laskeutumista. Toki se olisi tietenkin hyvä, jos olisi vähän sellaisia esteitäkin, mutta mä nyt ajattelin tehdä sen näin. Eli nyt mennään vähän aikaa suoraan poispäin tosta, ja sitten pyydetään taas osoittaa meille kiitotia. Laskeutuminen ja nouseminenhan tapahtuu 119 lapsat 1. hyvin. Itse asiassa me voidaan laittaa siivekkeet suoraan 3, koska mä en aio myöskään kiihdyttää, niin ne ei niinku vaurioidu tässä Flaps set. nopeudessa. Betinda 1,8 km kanal 0. Noin. 1,9 Nyt km. me aletaan olemaan jo 2 kilometrin päässä. Niin mä voisin pyytää nyt täältä. Pyydetään kiitotia. 048. You've been assigned runway 06. Eli me saatiin sama kiitotia laskeutumiseen, eli se tarkoittaa nyt siis sitä, että me heitetään tästä kone ympäri 59, 50, ja 40, lennetään ton kentän yli, 29, 19, 10, koska meidän pitää tulla periaatteessa 300, vastakkaisesta suunnasta, 300, missä me nyt ollaan, niin maahan. 310, 300, 280, 280, 270, 250, 0, 249, 16 leftat 233, Se saa olla nyt tuolla vasemmalla puolella, niin se sitten koko ajan kääntyy pikkuhiljaa. 249, Venhuitsen, 19 leftat Nyt se on jo 230, 19 astetta, 20 leftat 229, niin se koko ajan pikkuhiljaa tollain 2,0 km, siirtyy. Ja nouseminen ja laskeutuminen ei sinänsä eroa vielä tällä koneella edellisen koneen laskeutumisesta tai nousemisesta, että tässä ei tarvitse ottaa mitään erikoisempaa 31 leftat 218, seuraava kone, mikä saadaan, niin siinä on sitten jo se, että siinä on noin laskutelineet, eli noustessa ne pitää muistaa ottaa pois, ja ennen laskeutumista ne pitää laittaa päälle. 49 leftat 200, Ja puhua aina. Me voidaan katsoa Ctrl Enteriä ja pari kertaa sarkainta. Näkyy täältä mun logbook, eli mitä mä oon tehnyt. 2650 km, Mä oon lentänyt 2650 kilometriä tällä koneella. 26 km mikrotrasin, 26 kilometriä niistä ilman 10 onnettomuuksia. 52 minuuttia, Kokonaislentoaika on melkein 11 19 minuuttia tuntia tällä mikrotrasin, koneella. 19 minuuttia mikrotrasin, 19 minuuttia on lennetty ilman hajoamista. 10 takeoffs, 10 3 nousua, takeoffs mikrotrasin, 3 niistä on onnistunut. 4 landing, Ja 4 landing laskeutumista. Ja 2 niistä on onnistunut. Tai siis 4 3 toi takeoffs, 3 onnistunutta nousua ja 2 onnistunutta laskeutumista tarkoittaa sitä, että ne on onnistunut 4 2 3 peräkkäin. fatal stalls, 2 landing 3 fatal stalls, 3 fatal stalls 0 consecutive fatal stalls, ja 0 on tapahtunut 0 peräkkäin. 1 fatal crash, 0 required, Ja täällä 1 fatal näkyy crash, 1 fatal crash, se on Mars jossain vaiheessa ja suori tullut. punastie. 154 leftat 95, 1,7 km, 1,8 km, 150 euro. Voidaan pikkuhiljaa vähän 240, kääntyä, koska 145 leftat 9, 230, 220, 210, 200, mennään vaikka 190, tästä 50, 179, 99 leftat 80, 101 leftat 78, 2,1 km, 72, 2,2 km, kanaali 107 leftat 72, 109 leftat 70, 110 leftat 69, 112 leftat 67, 113 leftat
Nyt otetaan tiukka 170, käännös. 159, 150, 140, 129, 120, 109, 99, 90, Ja sitten 80, kääntää itse asiassa 60, setko, tyhjä, 50, 60, dashboard-ikkuna, 50, 66, 357, 357, 1,8 km Stats kanal 0 minu, setko, käännetäänpä 56, 50 nyt. dashboard-ikku 1,50, 1,50, Ja itse asiassa voidaan 1,60, laskea 65, Apple Pro 50, Huoneen 50, 1,5, 1,57, 1,50, setko, 55, 14, Apple 09, Apple Pro, Oho, meinataan mennä. 257, 10 Apple Pro, 11 Apple, 11 Apple, 11 Apple, 12 Apple Pro, 12 Apple Pro, 13, 3,58, 10, 4, 3,58, 0,8 km Stats yhdistelmä ruutua Pyydetään lähestymislupaa dashboard-ikkuna, Apple. 4,50, You can begin approach. 60, dashboard 60, 0,5 km Stats kanal 0, ja 60, Ja sit voidaan pyytää laskeutumislupaa. dashboard-ikkuna, SK048, you are clear to land. 119 WhatsApp 3, Airport. Nyt ollaan lentokentällä. destination Stats kanal, Ja siellä edessä on Oscar. meidän kiitotie. runway 0,24. Landing successful. Ja sitten viivalla taas jarrutetaan, kun eka laitettiin alt-endillä tehot nollaan. Noin, pysähdyttiin tähän. 370, 357, runway 0624, Sitten voidaan vähän Throttle-letkellä kiihdyttää. 0,6 WhatsApp 3, 3 WhatsApp 3, 4 WhatsApp 6 WhatsApp 8 WhatsApp 10 WhatsApp 3, Mennään nyt vaikka tällaista 10. Sitten käännetään 70, itäänpäin. 80, 10 80 8, 8 8 8 8 8 8 8 89 8 1 0 89 80 90 89 jast 1 0 jast Noin, nyt ollaan destination Stats kanal itään. 439 runway 062 457 runway 0360 Eikä me nyt vaan hajota mihinkään. 487 360 120 130 140 150 SK048, you've left the runway. Get back to your path. 20 suut Nyt mennään etelään. Mä lähdin vahingossa hiitotieltä, mutta ei sille voi mitään. Mä en tiedä, tuleeko niissäkin sitten NS oikeissa lennoissa sanomista. Mutta nyt 300 297 nyt eli koolla nähdään. 292 Ja kohta meidän pitäisi olla, tai nyt ei ihan vielä, mutta 504 jossain 504 273 tulla alfalle suut taas. Eli sinne mistä me noustiinkin tai lähdettiin liikenteeseen. Ja sitten kun 225 on tässä vielä vähän matkaa. Mutta sitten kun tullaan alfalle, käännetään taas itään ja sieltä löytyy sitten hangar meidän suoraan edestä, kun vähän matkaa ajellaan. Ja mä itse asiassa varmaan käännän itteni valmiiksi seuraavaa lentoa varten, niin siinä kun mennään ja pysähdyn sitten siihen parkkingille. 135 135 on nyt ja kohta alkaa alfa. suut Tullaan täältä alha 170 159 150 140 130 käännytään. 120 109 100 92 90 90 90 90 jas niin olla jas Nyt mennään suoraan itään. 78 alfa Romeo. 78 alfa on meidän Romeo. pohjois-eteläsuuntainen koordinaatti, joten Romeo. se on ihan Romeo. hyvä. Romeo. 584 alfa jas
siellä on nyt. Romeo. Tuohon mä yritin, että mä olisin tuolla sitä Romeo. 10 WhatsApp 3. Sitten Romeo. toi. Ja Ei se noinkin. 630 Ja kohta alkaa edestä kuuluu ilmoitus, että siellä on hangaari. Kuoletaan ole tarpeeksi lähellä. Kuusisataa 70. Siellä on hangaari. Hangar. Nyt laitetaan 100. konekääntöön 111. ympäri. 120. Toivottavasti ei törmätä. 130. Hangar. Ei pitäisi enää törmätä. 150. Hangar. 161. 170. 181. 190. Joo, nyt eikö enää voida 201. törmätä. 210. 220. 230. 240. 251. 260. 0. Throttle preset left. Nyt ollaan suoraan. 637 parking in front of the hangar. 1 WhatsApp 3. No, Throttle preset 0 1 WhatsApp 2 WhatsApp 3. pitää kääntää sitten vielä takaisin. Ei se mennytkään 38 alta. ihan niin kuin mä 280. suunnittelin. Throttle preset 4. 290. 8 WhatsApp 3. 311. 320. 330. 340. 350 50 0. 10. 62 alta. 64 alta. 630. Nyt tulee vähän harjoiteltu 41. koneen 50. kääntelyä. 60. 70. 81. 90 92. Hangar. Jos heitetään nyt 90 101. ympäri. 110. Hangar. 107, 105, 130, 700, 140, 140, 150, Hangar. 161, 707, 740, 180, 190, 200, 200, 220, 230. Noin. Nyt jäätiin vähän vajaaksi käännöksestä, mutta ainakin saatiin lento onnistuneesti suoritettua. Joo. En mä tiedä, onko tässä kohtaa muuta. Seuraava video tästä tuleekin varmaan sitten, kun olen saanut seuraavan koneen itselleni ja vähän oppinut, että miten noita laskutelineitä kuuluu käyttää ja sitten kun se vaatii sitten jo lentokentän, missä on 2 kiitotietä, niin että miten se sitten lopulta toimii. Mutta ei mulla muuta. Huomasin, että edellistä 2 osaa on katsottu ihan kiitettävästi. Toisella on melkein 50 näyttökertaa, oliko nyt 48. Tai ykkösosalla on 48 näyttökertaa ja toisella sitten 41. Että ihan kiitettäviä lukemia. Ja toivottavasti näistä on hyötyä niille, jotka Euroflighta joko nyt tai myöhemmin pelaa. Ja toivottavasti nämä on mukavia myös kuunnella semmoisille, jotka kuuntelee näitä muuten vaan, mutta ei itse pelaa, että on vaikka näkevä tai muuten vaan. Ja suosittelen myös katsoa mun vanhoja videoita, nekin on ihan hauskoja. Et niistä ainakin jossain kohtaa voisi Manamonia tai sitten Heros Callia jatkaa. Tai itse asiassa Heros Callin mä todennäköisesti aloitan alusta, koska mulla oli siitä 3 osaa tehtynä, mutta mä hävitin ne 2 muuta osaa, mitkä oli jo periaatteessa tullut tai tehtynä, niin se on helpompi, että aloitetaan peli alusta, että voi olla, että jos tai kun näin teen, niin siinä tapauksessa poistan sitten sen ensimmäisen osan, mikä YouTubesta jo löytyy, mutta sen näkee sitten. Mutta mä kiitän teitä, että katsoitte tämän Eurofly-sarjan osan, ja me sitten palaillaan seuraavassa videossa, oli sitten tätä tai jotain muuta. Et ei muuta kuin morjes!